Pesukoppla pitää erikoisjoukot valmiina raskaan kaluston pesuihin. Hoidamme myös henkilö- ja pakettiautojen fiksaukset sekä säiliöautojen säiliöpesut kilpailukykyiseen hintaan. Moderneihin toimitiloihimme Oulun Äimätielle ja Terminaalitielle on lisäksi todella kätevä ja vaivaton ajaa. Jälki on laadukasta ja henkilökunta ammattitaitoista. Puhtaan lopputuloksen lisäksi oheispalvelut ovat kohdallaan. Raskaan kaluston kuljettajia on muistettu niin tauko- kuin pesutiloilla. Myös lämpötolpalliset pysäköintipaikat ovat vuokrattavissa. Pesukopla Oy palvelee raskasta kalustoa entistäkin laadukkaammin. Muista myös pienemmille ajoneuvoille suunnatut fiksaukset sekä lasien tummennukset. Tervetuloa!